Moi! Mulla on tässä 2 karkkia, kuten varmaan huomaat. Sulla on 3 sekkaa aikaa päättää, kumman sä näistä valitset, koska kohta tulee kevään ennustus. Ja ennustuksen tuotan minä, mä oon täysin koulutettu tähän toimintaan. Niin valitse jo N, Y, P nyt. Ensimmäisenä meillä on tää vihreä auto. Tää kevät tulee olemaan sun kevät. Viime kevät ei ehkä ollut sun kevät, mutta tää kevät on. Lähde pois sieltä kotoa, mene niihin juhliin, mihinkä sut kutsuttiin, ja mene kaikkiin tapahtumiin tällaisia, että sä voit oikeesti yllättää. Siellä voi käydä jotain tosi kivaa. Noin sulle ei käy. Se on selvä tästäkin. Sitten meillä on siinä. Pitäisköhän sunkin nyt joskus keskittyä vähän johonkin muuhunkin kuin muihin? Pelkäsitkö, että sanon ittees? Ei, sä et ikinä mieti ittees. Mieti välillä nyt itsees. Tee jotain kivaa. Pistä pikku spa-night itelle tai kato leffaa. Osta näitä karkkeja, koska nämä on hyviä. Ennustukset päätty. Jos sä haluat lisää, kerro kommenteissa. Jos et halua lisää, älä kerro kommenteissa. Mä haluan pitää mun työpaikan. Kiitos.